taas tänne pajaalle, tänne asfalttieskorttiprojektin pariin. No, sanotaan, että eskorttia taaskaan ei tehdä. Saatiin tuo Pekaan tuo OHC-moottori melkein valmiiksi, tai asennusvalmiiksi. Sitten kun kone on paikalla siinä kopassa, niin heitetään nuo apulaitteet kiinni ja semmoista. Sitten keliahan mitä mainioin ja aurinko paistaa ja on pakkasta ja kiva lähteä pöllyttelemään penkkoa, niin otetaan tuo eskortti sisälle lämpiämään ja lähdetään viikonloppuna ajamaan tuonne taas tuonne Marinkaisiin, ja jos siellä saataisiin vähän yhteislähtöä ja kaikkea muuta, koska on pitkä aika, 6 kuukautta suurin piirtein, kun on viimeksi autoa ajettu, niin ei muuta kuin termostaatti vaihtoo ja pieni huolto ja sitten viikonloppuna ajaa. Tuleeko hyvä? Hyvä Marinkaisen auto. Kesän jälkeen käymä. No ekalla käynti. Niin, ekalla käyntiinkin vielä, kun se lakukeke kiinni. Tasainen käyntiä. Joo. Hei, ja sliksiä pois. Piikkipyörä alle. Se olisi valmiina niin viikonlopun kapinoita. Saisi vähän tuonne Marinkaisiin vetää. No niin, tuolla matkalla tänne Marinkaisten jäärajalle. Ja tästähän tuli ihan mainio päivä. Keli on mitä mainio. Ja sitten laitetaan pikkusen auto vähän sisälle. Ja vähän lämmitellä noita voimasiirtoa. Ja jos käydä pää vetämästä. Ja
saatana tuo auto keittää taas ja olisi ollut niin kiva vetää tuota, kun olisi saanut semmoinen 50 kierrosta alle, niin olisi päässyt vähän semmoisen niin fiilinkiin tässä. Paljonko kannat tuolla? Pajalle taas tänne takaisin ja katsotaan viikonloppuun tuhoa, että jos pääsee ensi viikonloppuna taas ajamaan. Olihan tuo sen verran hienoa touhua. No, ruvetaan katsoa tuossa, että saataisiin tuo kossun moottori nippuun, niin oikeasti sitten kun rupeaa niin kun vastustaa, niin sitten vastustaa oikein kunnolla. Eli mä kävin tuossa yhdessä yrityksessä tässä lähellä polttamassa trikkeripyörät, mitä on 4 sakaraa, niin poltti 2 pyörää, missä on 3 sakaraa. Että on niin vaikea saada tuommoinen niin 4 sakaraa tuommoinen pyörä. Mutta no ei mitään, sitten tilasin tuon netistä tuommoinen alumiinipyörä, missä on tuo justi 4 nastaa piti olla. Yllätys kun aukasi, niin vittu täälläkään kuin 3 nastaa. Semmoinen jakso tällä kertaa, katsotaan mitä seuraavaan jaksoon keksitään. Mutta ensi kertaa, moi!